tervetuloa mukaan. Tänään me sukelletaan todella kiihtovan ajatuksen äärelle, joka tulee Akhand Jyoti-lehden artikkelista. Pohdimme, miten sinä voisit muuttaa oman elämäsi toiveita toteuttavaksi puuksi. Mietipä ihan hetki. Mitä jos olisi olemassa yksi ainoa puu, joka voisi toteuttaa ihan jokaisen toiveesi? Kuulostaa ehkä sadulta, eikö? Mutta tämä ei olekaan pelkkä satu, vaan ikävinha myytti, joka kätkee sisäänsä todella syvän viisauden. Vanhoissa legendoissa tätä puuta kutsuttiin nimellä Kalpavriksa. Se oli siis jumalallinen toiveita täyttävä puu, joka pystyy ilmentämään ihan mitä tahansa sen juurella vain toivottiin. Tämä on meidän matkamme lähtökohta. Ja nyt päästäänkin itse asiaan. Tämän tarinan suurin salaisuus ei nimittäin olekaan jossain kaukana piilossa oleva myyttinen puu. Ei, se on jotain paljon lähempänä meitä jokaista. Okei, pureudutaan tähän ajatukseen. Meidän lähdemateriaalin aivan keskeisin oivallus on tämä. Todellista toiveita toteuttavaa puuta ei löydy mistään kaukaisesta paradiisista. Se on se potentiaali, joka uinuu jo valmiiksi sinun omassa elämässäsi. Tämän ajatuksen takana on kirjailija Pandit Sriram Sarma Acharya. Hänen opetuksensa ydin oli, että ihanteellinen ihmiselämä on itsessään kaiken täyttymyksen lähde. Kyse ei siis olekaan jostain ulkoisesta etsinnästä, vaan sisäisen potentiaalin herättämisestä. Eli se kaikkein ratkaisevin juttu onkin tämä. Se voima, joka toteuttaa toiveita, ei ole jossain tuolla ulkona. Se on jotain, mitä me kasvatetaan täällä sisällä, ja tämä muuttaa ihan koko pelin. No, miten tätä sisäistä puuta sitten oikein hoidetaan ja kasvatetaan? Nyt mennään käytäntöön ja katsotaan, miten just sinä voit alkaa vaalia tätä valtavaa potentiaalia itsessäsi. Lähtemme mukaan on olemassa 3 ihan keskeistä askelta. Ensinnäkin, kurinalaista mielesi. Toiseksi, tee jumalallisia tekoja. Ja kolmanneksi, elä vapaana stressistä. Käydään nämä nyt läpi ihan rauhassa, yksi kerrallaan. Ensimmäinen askel on siis mielen kurinalaistaminen. Artikkelissa myönnetään suoraan, että ailahtelevaa mieltä on tosi vaikea hallita. Mutta mikä tärkeintä, se ei ole mahdotonta. Kurinalainen mieli on se hedelmällinen maaperä, josta kaikki kasvu saa alkunsa. Toinen askel liittyy meidän tekoihin. Voimme ihan rehellisesti kysyä itseltämme, miten minusta voi tulla ihminen, jonka teot ovat hyviä, jopa jumalallisia. Vastaus on yllättävän yksinkertainen. Elämällä ihanteellista ihmiselämää. Jokainen meidän teko on kuin siemen, jonka me istutamme joka ikinen päivä. Ja 3. askel on elää ilman stressiä. Tämä vaatii ihan tietoisen valinnan pysyä erossa niistä asioista, jotka stressaavat, jotta me voidaan elää elämää täysillä. Ajattele sitä vähän kuin puun hoitamisena. Karsimalla pois negatiivisuuden ja turhat huolet annat sille sun sisäiselle puulle tilaa kukoistaa. Ja tässä kohtaa kaikki loksahtaa paikoilleen. Positiivinen asenne on nimittäin kuin aurinko ja vesi sille meidän sisäiselle puulle. Se ravitsee kasvua, se parantaa meidän hyvinvointia ihan merkittävästi ja on aivan olennainen osa tätä koko prosessia. No niin, kun me ollaan hoidettu meidän puuta, eli kurinalaistettu mieltä, toimittu hyvin ja vapaudettu stressistä, niin mitä hedelmiä me voidaan odottaa? Siirrytäänpä katsomaan, miltä heränneen sielun tulokset näyttävät. Tässä on todella selkeä vertailu. Toisella puolella on hoitamaton elämä, jossa täyttymistä etsitään jatkuvasti ulkopuolelta. Sitä hallitsee stressi ja halut. Ja toiveet, no, ne jäävät vain toiveiksi. Mutta sitten on tämä hoidettu, kasvatettu elämä. Se löytää täyttymyksen sisältään, sitä ohjaa tarkoitus ja rauha, ja itse elämästä tulee täyttymys. Se ero on ihan oikeasti valtava. Ja tämä lause kiteyttää kaiken aivan loistavasti. Kun sinä herätät sielusi tällä tavoin, elämäsi alkaa itsestään kantaa todellisen tyytyväisyyden hedelmää. Sen sijaan, että jahtaisit toiveita, elämästä itsestään tuleekin se suurin palkinto. Lopuksi mä haluan jättää sut pohtimaan tätä kysymystä. Minkä ihan ensimmäisen siemenen sinä aiot istuttaa tänään? Onko se mielen rauhoittaminen, joku hyvä teko vai kenties päätös päästää irti jostain huolesta? Valinta on täysin sinun.